Matti. 120. Vasen loiva yli silta rytky. Varo. 5. Puoli pitkä oikee Eeri. Nypyltä puoli pitkä oikee loivo. 100. Oikee täys. Vittu. Oikee täys ja lyhyt vasen helppo. 100. Jarru lyhyt oikee. 5. Oikee loiva sulku. 7. Oikee plus ja vasen nopee. Sori, se tuli vähän myöhään. 4. Oikee K2. Vasen plus 4. Oikee plus älä. Alas. 140. Vasen helppo ylös ja oikee loiva yli pidä heittää. 8. Vasen helppo. 100. Nyppy sido. 8. Nyppy 4. Vasen helppo. 7. Huomio. Oikee loiva. Lopussa yli heittää. 7. Lyhyt oikee loiva. 8. Puoli pitkä vasen eri. 100. Vasen helppo. 6. Lyhyt oikee. Ai se loppuu jo tähän. Selvä. Lyhyt oikee. 5. Se oli nopea. Joo. Tällaisia kun olisi kaikki, niin Mitsu kestäisi tosi hyvin, eikä jarrukka kiehuisi.